katkaisija täällä? Ei ole. Mitä se tarkoittaa? Siellä ei ole mitään katkaisia. Mutta kato, kun kävi tämmönen homma. Tämä ei lähtenyt käyntiin. Tässä on tämä, tulepa katsomaan tältä puolelta. Tämä perhanan johto. Aloin käyttämään, että tulpanotaan pois, katon, että toimiiko se. Niin vittu meni tämä pois. Tää on paskaksi tuo. Perhanan. Mitä tuo? Tämä kyynärin tuo. Se. Reikä tuossa. Niin. Tuotiin tulppaa vaimella aloin ottamaan tulppaa itse. No. Onko eturenkaisessa mun mielestä pintaa jäljellä? Ei tässä hirveänä ole. Sekin on tuolla. Joo, se ei lähde käyntiin, niin kuin aivan oikeasti. Jos että tästä on edellinen omistaja Virtailu on ohuttanut, niin se kävästi omalla kädellä. Mutta tämä ei oikeasti lähde käyntiin. Miten sinun mielestä tuo rekisterikilpi on liikenteessä luettavissa? Ensinnäkin se paikka. Aivan. Oi niin, vittu, se on aivan paska. Se on ihan paskanen. Joo. Kolmanneksi on tehoputki siinä. Joo. Neljänneksi kuulostaa aika hutaudalta, kun poliisi tulee tarkastaa, niin ei lähde yllätyskäytös käyntiin. Joo, mutta niinku huomasin, joo. Se on aivan. Joo, mutta siis tämä on niinku ihan tosi. Joo. Ja yritin vasta isälle soittaa, se on vissiin menossa töihin tuossa iltavuoroon, niin se on tavallisesti suostumassa. Ja äiti tulossa etelästä junalla tänne. Niin nyt saattaa olla, että joutuu kuule taluttamaan tuonne kotiin asti, Ounasrinteelle. Niin sen takia minä tässä olinkin parkissa. Justiinsa ensimmäinen päivä koulussa, niin mopo jättää väliin. Ja kuitenkin pitää 8,5 kilsaa matkaa kouluun, niin perhana. Sieltä on vielä korttia multa katsoa. Onko selitystä, että tänne esittää sitä korttia? Selvä. Tää on jalus, Joo, niin pitäis. Siis se on selitys, sulla oli 5 selitystä. Okei. Joo.
Nonni. Elikkä siis. Derbymobosta lähti kilvet. Siinä oli kilpi, ei oo vittu enää. Siis noin niin. Paskanen vissi toi viimeisestä yhtä. Joo. Niin rip Derbymobo. Olli siis siitä, että kun täältä löytyy tehiputki. Sitten eturengas kuulema liian sileä. Jotain sellaista se mulle selitti, vaikka tässä kyllä on vähän tätä pintaa edelleen. Ja silleen. Ja mistäs muusta se vinkuu? Siitä, että täältä puuttuu. Tää on katkenut vähän sen tää kahva, niin täältä puuttuu vittu. Siitä on päätynyt paska. Sitten juu, niin, mutta siis se poliisi ei saanut siinä tilanteessa tätä käyntiin. Heitin setit tulille, niin oli vaan se, että varmaan tulppa palannut tai jotain. Kun olin muutenkin parkissa, niin sanoin, että juu, että soitin just iskelle, että tää pasko tai jotain ja tälleen. Niin. Joo. Että sellaista. Ja sitten sekin vittu tuo vitun jalka puuttuu, siitä se myös sanoi. Joo. Elikkä siis kohta varmaan joudun alkaa laittamaan tämmöstä vitunkin 50 pannua kiinni. Joo. Vittu pitää toho vakioputkeen, missäs mulla se nyt oli. Täällä näin on vakioputki, pitää siihen lyödä tyylin kurit paikalle. Täällähän ei ole mitään vitu holkkia. Tohon pitää lyödä joku vitu holkki. Ja silleen. Onneksi sain tehtyä tälle jekut, että poliisi ei saanut tätä käyntiin, niin ei sitten huilannut kepsiin vittu tai niinku poliisin tutkaa vittu satasta tai jotain. Niin. Silleen selvittiin ihan niinku, että korttitaskussa pelkkä uusinta katastus, kun olisi se vähän vituttanut, jos olisi tullut päälle 100 veroja ja sakkoja kortitta ajosta ja kaikkea muuta paskaa, mutta juu. Pitää vissiin tällä alkaa vittu polkemaan. Joo. Vittu, nyt poljetaan pyörää. Joo niin, vittu bam bam. Ui vittu. Joo. Silleen, saatana, en mä enää ostais keulia vittu. Joo. Niin. Pyöräkeulaa saatana.